Mutta joo, eiköhän lähdetä vähän roskakylään seikkailemaan. Inconspicuous. Huomiota herättynette. Meillä on meidän tämän... Minä pistän minun pistämättömän valeasuni päälle. Okei, eli me ollaan nytten, yritetään suorittaa tätä meidän salaista suunnitelmaamme, että yritetään mennä räjäyttää se kuningattaren mestat paskaksi, ja me ollaan värvätty, meille sveitsiläinen Overwatchin tohtori, joku saatana Hanso jostakin Japanista, joku palkkasotilas, sitten vitun Torbjörni. Japanilainen jousipyssy murhaaja ja ruotsalainen kääpiöinsinööri. Haluan vain kyytiin minun kärryyni. Ette riko sitä! Voi mopo! Mulla on mopo! Ja vittu, Discordista tulee vaikka mitään paskaa. No nytkö ne, mitä siellä tapahtuu? Kattokaa tätä! Ei vittu! Mitä niin sanoin? Ei mulla on mopo! Mopo on paskana, voi ei saa! I am the Pegasus, you know! Joo, mopo meni paskaksi. Mä laitan Discord ihan justiin pienelle, mutta hei, nyt mennään kattoo meidän aarresäilö. Tuolla on nappi. I have to pay for those, you know! Tuolla on nappi, me painaa sitä, meidän pitää mennä varmistaa meidän aarresäilö. Tuossa on nappi, astu sille. Kato, nyt aukes aarresäilö, oho! Mä kyllä tykkään sillä, että tässäkin mapissa on tällaisia niinku juttuja, ettei kohden. Niin. Joo. Tää tämmösiä pikku nippelitietoja. Nyt on Discordi täynnä, nyt päästään työntämään meidän kärryä. Tää on muuten, mä tykkään niin paljon tästä Junkratin kämpästä, kun siis ovi on tukittu, mutta sitten seinä on räjäytetty reikäsen. Tästä mennään sisälle. Mä mietitty. Jäädyn! Mua pakastetaan ihan liikaa tällä hetkellä. Vitu, hei! Apua, hei! Mä tarvitsen apua! Siellä on Junkratti, jolla on se huomiota herättävä ton valeasun päällä. No ei hyvä. Tiiva mekki vituilla. Hui. Tiiva mekki, tiiva kuollu. Voi vittu Hanso. Vittu. Nyt kuolkaa kaikki. Ei vittu lohikäärme kyrpä. Mullakin jos kohta kyrpä. Lohikäärme kyrsä. Vittu ei vittu. Hanso, voi saatana. Aha, selvä, mä menen pois. Leiska, tee se, pelasta mut. En mä. Auttakaa! Voi vittu, jätkä! Mitä? Voi perse! Okei, hyvä. Mei on täällä takana myös, mitä ihmettä? Ihan sama, mä pusken. Mei yrittää päästä... Vittu. Se yrittää tehdä sitä vitun glitchiä, se yrittää mennä ihan taatusti. Aa, se yrittää glitchata mapista ulos. Joo, se yrittää glitchata mapista ulos, mutta ei vittu päästetä! Me ollaan melkein perillä! Missä on Widow? Et ihan. Jos olisit pikkusen aikaisemmin resannut mut, niin mä olisin... Joo, no mä en ollut siinä pikkusen aiemmin. No se oli hyvä, että on kaikki puhdistettu. Ei, onko sytytyslanka sytytetty? No se sytytettiin jo ovella. Se oli kuka suunnitelma. Ei näytä siltä. No, kyllä se on sytytetty. Se ei vaan näytä siltä, koska... Sinä oot tommonen vitun reaperi, joka aina emoilee joka asista. Tää on meidän täydellinen suunnitelma, tää toimii. Vittu, minä emoilen mistään. Ja nyt! Kami, katse vitun rengas, miksi se ei nouse tosta? Noin! Nää tässä on ikkuna, ok. Noniin! Yes. Suunnitelma toimii! Millä menee? Yes. Kerrankin. Uhuu. Paitsi, että kuningatar ei ollut paikalla ja kaikki meni pieleen. Ja tehtiin koko homma ihan turhaa, täällä oli jotenkin ihan turhia jätkiä vaan. Siellä oli sun klooni. Ja minun vitun paska klooni. Mitä, sillä oli pistämätön valeasu. No niin, mutta sillä ei oo kulta-asetta. No niin, no se ei oo tietenkin. Sillä ei oo kultaista kullia. Torbjörn, ready to work. En ota vielä mersyä tästä. Last time!
Mä tiedän... Swedish! Tiedän, että et Leiska haluu pelata Mersyllä, niin en vielä ota sitä, mutta... Juu, saat sä sitä kokeilla sitä, jos sä... Joo, no, no siis ei se ole siitä kiinni, että saanko mä vaan vittu otan sen, jos mä haluan. Niin sä otat sen. Hilja. Pyhitin etsiä sitä. Kutos tuli linjalle, saatana. Toi Mersu on koko ajan tuon Junkertin perseessä kiinni, niin mä en saa ikinä tapettua sitä. Hei Leiska, saisko hiiliä? Ottakaa. No vittu, ei sitten! Minä lähden pois! Perkele! Minä siinä istun puoli minuuttia kaipaan hiiliä. Voi vittu! Ei voi hiiliä! Mun turretti meni ja mä kuolin. No nyt tää kyräpä kuolee, se käytti niin tyhmässä paikassa tuohon tähän kanssa. Jep. Ja nyt mä voitan snipe-battlissa pikkutiipalla. Ei tuu onnistumaan. Hirveen paitsi, että en. Tapas sen videoo. Mene sinne hyväksu! Nice! Vielä kun kuolet siihen loppuun. 11 ensin. Lähellä oli. Ja hiiliä tulee. Siinä ois ollu totaalinen. Ei mua edes kiinnosta, että miten hyvä diiva... Mua ei edes kiinnosta, miten hyvä diiva on näillä niinku raketeilla. Mutta tää on paljon vittu siistimpi, kun tää on tämmönen robotti, mikä ampuu raketteja. Siis se on kivempi, kun se on oikeesti offensiivinen tankki. Et se ei koko ajan kyki sen The Reps Matrixin takana. No siis tää on niin paljon siistimpi, kun tämmönen mekki, mikä oikeesti ampuu raketteja ja lentää ja tykittää samaan aikaan. Ja hui! Kiitos. Ne jahtaa meitä! Mitä ei näitä nää? Mä voin vähän pidätellä niitä, tulkaa nopeesti! Voi vittu kummealainen nopeesti! Et sinä nyt siihen kuolessa. Kuolenpas! Aattakaa! Minä vihaan korealaisia rumpuperseitä. Ei, minä teen kuolemaa. Tappakaa Mersu! Se resaa kaikki! Ripper vaan lentelee tuolla. Vittu! Vapaa! Mulla on ihan justiin pommi! Oli saatana, mua tuki naamaa! Tästä tämmönen ylläri pylläri! Yes! Oh, hyvä, nice! Siinä oli hyvä. Yes! Laista vittu mersi! Noi! Yes! Mä kriitais viemmin potki. Mut mitä väli? Naksu, et sitten klitsaile mitään. Me vaan näin YouTubessa yhden jutun. No niin, niin no, yhden jutun eli, näin YouTubessa. Eli glitsat noissa. Eli glitsat, et glitsaa. Hittu. Mä vihaan tätä systeemiä, koska nytten täällä on tää Roadhogin niinku, täällä on sänky, ja sitten täällä on tää vehje, millä se tekee näitä se imppituotteita, impulssituotteita. Niin siis eiks tää periaatteessa oo Roadhogin kämppä? Tää on Roadhogin kämppä, kyllä. Mutta Junkratti vaan punkkaa täällä. Ei, Junkrattin talo on tossa oikealla. Heti ovesta, mutta tää on jotain litkua, mistä se tekee tota kaasua sen, mitä se impailee. Mut niin nyt kaikki luulee vielä enemmän, että se juo jotakin, koska se vittu tuo jotain litkua tuolle ja se vituttaa minua, kun ei se juo, kun se impaa! Okei, mulla on ultimate. Se vidumi sieltä ylhäältä, se on... No sillä on ulti nyt. Mä resaan sinut! I will watch over you! Ai, täällä on taas muutettu tää ultimate line, niin tää on paljon kivempi, mitä se... Tiivan mekki häkätty. Hyvä kaikki! Tää on edelleenkin tosi hauskaa lennyllä täällä. Ole hyvä Leiska! Noin! Ja Mersu vielä paskaksi! Otapakaa Mersi! Noniin, hyvä! Hyvin meni! Nyt toi... Kuolee toi säätönen Raini, mutta mä pelastan sen eeppisesti. Ei! Kaikki viholliset oli... Se tärkiski kaikkien vihollisten kesken ja nyt se kuolee uudestaan. Voi vittu! Sisään vaan! Joo. Tappakaa kaikki, hui! Hyvä, kiitos! Ja nyt tappakaa kaikki, täällä on kaikilla damage boostit! Kenji on häkätty! Tappakaa Ana! Ratatatatatatatatana, noin, tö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 t
on hyvä. Genji kuoli. Erinomaista. No mitä mä? Mitä tekee Soulmeer siellä? Ei! Se oppi! Oi! Okei. Okay. Ois! Jeesus. Ei tressoka. Siinä on kyllä helvetin hienosti kirjoitettu nimi. Joo, ei yhtään etky. Ei yhtään ei, etky. Ei yhtään. Ei oo yhtään mikään etky teini poika siinä. Vihreä mörkö. Vihreä mörkö. Mitä vittua tapahtuu? Ihan vitusti tappoja tapahtuu. 22 häkkiä.
siis Green Monster. Green Monster. Mä oon niin hetki, kun mulla on tämmönen hieno nimi. Katso, mun äiti sanoi, että mä oon cool. Mun äiti sanoi, että mä oon cool. Älä dissaa, tää mun isoveli tulee hakkaa sut. Just näin. Mä tiedän, missä sä asut. Mä saan häkätä. Mä menen vaan Googleen ja kirjoitan, kuinka häkätä. Ja mä saan sillä sun osoitteen selville. Mä juon vaan eessä. Ja runkkaan turheille, eiku mitä? No se ei ehkä välttämättä ole niin edkyä, mutta... Tekee se silti sitäkin. Tai no siis no se sanoo, että se... Siis no ennemmin se on silleen, että se seimaa kaikkia turheille runkkaamisesta, mutta tekee sitä silti. Samaa. No tottakai. Ja mustalla mautolla. Joo. No. Missä on liekit? Vittu, mautot on kyllä, mautot on kyllä semmonen asia, mitkä pitäis kieltää lailla. Niin on kyllä. Jos minusta tulisi ikinä tämän maan johtaja, niin minun jos minusta tulisi joku kansanedustaja, niin minun ensimmäinen työni olisi se, että minä kieltäisin kaikki vitun mopoautot. Jos puolen vuoden siirtymäaika, jos sen jälkeen keneltäkään löytyy mauto, niin siltä takavarikoidaan kulkuneuvo, siltä takavarikoidaan ajokortti ja se joutuu maksaa sakot. Kuulostaa hyvältä. Mitä sä teet niillä autoilla sitten, kun sä oot takavarikoinut? Vittu, kasaan niistä valtavan kokoon tonne Helsingin keskustaan, niinku rautatieasema eteen ja sytytän tulee. Jaa. Helsingin suuri mopoauto, kokko tai jotain tämmöstä. Mopoautokalyps. Welcome to the mopoautokalyps. Mä voisin siis sanoa, että aika mauton kokko. Oi vittu. Hei, Chayer, tuu tänne, kato, minä esittelen. Toi tossa on Roadhogin kämppä, mutta tää on Junkhatin kämppä. Sipa, ne on naapureita, mitä vittu? Niin on. Ja kato, tässä on ovi. Tässä niinku on ovi, mistä pitäis mennä sisään. Ja se on naulattu kiinni, mutta se on vittu räjähtänyt tähän joku reijän, missä kulkee ennemmin läpi. Perus. Nää vittu jätkät on vallottanut mun talon. Tää on mun koti! Tää on mun koti! Mulla on oikeus mennä kotiini! Miks mä hiilata? Nyt mulle tulee mieleen vaan niinku Roadhog, kun sä puolustat tätä Lappia. Se on silleen, että tää vitu jätkät on vallannut sen mökin ja tää on vaan silleen, voi saatana kuolta. Täällä on spamso oikealla. Jaa, mut sliipattiin. Ei oo ei kauaa! Mä en vittu metsästän sen, voi paska. Kiitän. Aha. Ai. Tappakaa se Mersu. Please! Mä otan Mäkkeri ekana. Ei! Siis se lentää vaan karkuun, ei se on... Se on vitun vaikea tappaa, kun se vaan lentää. Miksi? Tuu tänne! Voi vitun runkkupää! Aimbotteri, lopeta! Runkkupää? No se on semmonen tyyppi, joka runkkaa päällään, kun sillä ei oo kyrpää. Mitä jaa. Me kuolee kaikki tän! Jaha, jos Mäkkäri sunailut ja se loppuu se vitu multisiin. Jaa, nyt on supertehot ja... Vaikka super mitä... Possu. Super possuvoimaa! Ja nyt possu toinen voimaa. Yritys! Perkele! Lähetkö vittu minun poikilta! Vittu. Kuka vittu täällä vielä menee? Vitun! Tracer kyrvä! Aukaa! Näkää paskaa! Naksu pelastaa tilanteen! Nais naksu. Nukkuu poika jumalan! Vitun Tracer, mene perseeseen! Nyt mua vitun ajan legitisti sinun olemassa olosi! Vittu! Sarja, miksi tapoit minut? Vittu, kuole! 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 Vittu! Vai perse, mitä tää sarja? Miten noi? Älä kuoloitu! Mua ois ollu ihan uutikin Jussi, voi saatana! Miten tää kestää näin kauan tää uutta? Sulla on varmaan käyttää se. Ne pysyy siinä pointilla. Jos ne saatais kerran ne pois siitä, niin se ois niin nopeesti. Jussalle! Woo! Just noin. Nice! Woo! Eipä näillä lootboxilla tehdä mitään. Victory! Mäkin sain loot. Eipä tehdä mitään, mutta Nyt ruvetaan likasiksi rotiksi. Nyt on niin likasta. Ei helvetti. Ne on pakko olla vähän likainen. Helvetti. Helvetti.
Naksuki on joku saatana murs. Mut hei, hei. Mä oon saanut tällä Play of the Game ilman, missä ei tullu yhtään scatterkilliä. Hei muuten, mä voisin... Mä otan vittu... Nyt meillä on tää Quick Play trio, meillä on Widow, Hanzo ja Genji. Quick Playin pyhä kolminaisuus. Kyllä. Siellä on Shitmada Brothers, kaksi sniperia ja Widowmaker. Kyllä. Isä, poika ja huora. Voi vittu. Iso, ei kun isoveli, pikkuveli ja ei pottava huora. Ja hiilaava huora. Ja lortto. Shimadat ja kaksi huoraa, se kuulostaa. Ei saakeli, on... pingi on 300. Mullakin mitä vittua! Se on Shitmada Brothers. Huhhuh! Kuole hei! Näkkäri, ei en ennaro! Ei! En ennaro! Hui! Ultimaattinen paku! Mä kuolin! Angela! Genji juoksee pakoon siellä! Siis mä yritän koko ajan voi vittu, me heivää tässä! Voi vittu, sä kuolet! Mä yritän koko ajan tulla hiilaamaan sua, niin sä juokset pakoon ja sitten heilimään tappaa. Tää on niin Genji juttu kuin voi olla. Tää on joku, niin. Joku vitu sketsi, että... juokset pakoon ja spämmään Ainiin kiinni. Tää on ihan persestä tää logi! Siis vittu, mä oon mun mäkkärin jalkaa ja se kuolee sekunnin jälkeen. Ai vittu! No niin miulaa! Mitenkä se Raini ei kuollu vielä? Jaa sitä hiilaa tommonen kyrpä Jooseppi! Terve! Hiilaa kyrpä Jooseppi. Kyllä! Ei se nimi ois kyrpä Jooseppi, se on molempi. Yeah boy! Jaha, voi paska! Kuole Renu! Ei se Renu, koska se on vammainen Jonne tapa sanoa Reinhardt, kun se lausutaan Rain eikä Rein. Muhu on tarttunut, kun jotkut on sanonut sitä Renuksi. Niin on, sä oot. Kyi. Okei, hävittää. Ei sitä saa sanoa Renuksi tai miksikään Reiskaksi, kun se on Rain eikä Rein. Niin, jos se väärin sanottuna Reinhardtin lempinimi on Reiska, niin jos se on oikein sanottuna sitten niinku Reinhardt, niin sitä se on Raiska. Niin. Ei vittu, ne otti oikeesti joku vitu apina. Ryusin joo, fuck you! Mitä vittua tapahtui? Nyt tää logi meni ihan hillittäväksi, ei! Joo, tää meni ihan mahdottomaksi. Mitä vittua tapahtui yhtäkkiä? In before ne dossaa, siellä dossaa joku meijät. Tää on niin hyviä, että meidät dosata. Noin, yeah. Hyvä! Voitettiin 338 pingillä, tää nyt kertoo... Olipa se kauheeta. Tää kertoo meidän pelitaidoistamme jotain. Kato hei, shitmadat pääs tänne näytille. Skatterä. Puolet mutta poista skatterillä. Mitä vittua? Mä tein 6 Dragonbladea. 6 Dragonbladeista 7 tappoa, toi on kyllä. Okei, pingi laskee hyvin nopea tahtia. Tää on hyvä meidän. Joo. Ja mä tykkäsin jotenkin tosta mun Genji-seikkailusta, niin otetaan uudestaan. Ja frameit kasvaa. Hyvä, pingi laskee. Erittäin tasaisen tahti. Niin. Jep, nyt se on. Otetaan vittu. Quick Play pyhä kolminaisuus uudestaan, se oli hauska. Oisko? Joo. Otetaan. Mä voisin pelaa paljon mieluummin Hanzoa. No. No, mä oon sit videoa otas. Tänne voi, mä vaihtaan Genji jollakin toiselle, jos haluan. Minä haluan Genji. No okei. Okay. Gimme the ninja breath. No niin. Kaikki mitä valo koskettaa. Ei oo ainakaan sinua. No niin, voi Hetkinen! Nyt mä kokeilen yhtä juttua. Okei, okay. Nyt nähdään videolla. Mä pääsin sinne! Et feilannu, olisitpa feilannu. Ootteos mä oisin feilannu. Ja, vittu paskamies, ei! Vittu Hanzo! Jaa. No joo, miksi meillä on Genji symmetriä näistään? No vittu! Pyhä kolminaisuus. Oi saatana, mitä settiä mä vedän! No mitä vittu? Taas kuuluu toi vitun bang. Kyllä se kuuluu tosta, kun se ampuu noita raketteja. Ah, haista paska! Voi vittu, en ehtinyt deflektaa tota. Tää sä yritä. Ah, yes! Vittu, tyhmät shitmanat kuoli molemmat. Ah, defakkaa, kontestaa! Mä menen, en pääse. Voi vittu. Mutta hei, 3 kultamitalia. Se ois niinku Vidovin meinauksen paikka.